Tervetuloa hyvät median edustajat tässä tp asuttelun lehdistötilaisuuteen. Tilaisuuden ensimmäisessä vaiheessa puheenvuoro Sien päävalmentaja Pekka Rautakalliolle. Onnittelut voitosta ja kommentit ottelusta. ole hyvä. Joo, kiitos. Ensinnäkin niin otimme ensimmäisessä erässä, niin meidän pelinopeus ei ollut sitä, mitä se vaatisi. Pela silloin kun pelataan näinkin hyvää joukkue kuin Tepsi vastaan. Ja, ja, Mutta päästiin siitä yli ja toisessa erässä, niin ehdottomasti meidän paras erä mitä me ollaan tähän mennessä pelattu. Ja kolmas erä oli hyvä kuva siitä joukkueen sitkeydestä ja uhrautuvaisuudesta toinen toistensa eteen. Tiedostetaan vähän paremmin, mitä meidän pitää tehdä voittaaksemme kaikki kolme pistettä. Eli tosi, tosi ja ylpeä tapa, millä joukkue voitti tänään, tänään tämän pelin. Ja ennen, ennen kaikkea sellainen määrätönlainen kurinalaisuus, määrättyjä asioita, mitä haetaan, niin ollaan menossa niin kuin selkeästi eteenpäin. Miten kommentoit Masi Marjamäen pelaamista tänään ja loukkaantumisen jälkeen varmasti tuonut paljon asioita tähän joukkueeseen? No meillä on jokaisen pelaaja, joka tulee takaisin loukkaantumiselta, niin heillä on paljon annettavaa ja Masi on näyttänyt sen, sen oman osaamisensa. Ja Masi tuo nimenomaan siihen toiseen ketjuun, niin hän tuo asiaa valtava määrä positiivisia asioita. Sitten jatketaan kotona pienen tauon jälkeen, miten näin välipäivät käytetään. No joo, no huomenna päivä otetaan happeista ja valmistautua seuraavaan viikkoon. Eli, eli, eli ei, ei, meillä ole mitään, <laughs> meillä on vaan työnteko, ei meillä ole mitään muuta. Upeita yleisömäärää kolmessa ensimmäisessä kotiottelussa tänään hieman yli 5300. Minkälaista viestiä haluat lähettää Sien kannattajille? Totta kai me ollaan kiitollisia, että he ovat tullut paikan päälle. Ja me halutaan antaa se paras osaamisen. ja antaa myöskin heille jotain, mistä puhuu positiivisessa mielessä. Ja toivotaan, että ihmiset tulee uudelleen. Ja kyllä me tehdään kaikkemme, jotta me voitaan nämä pelit. Ei ole siitä kyse. Ollaan tosi tyytyväisiä siitä, että on, yleisö on, saapunut paikka. Sitten kysymyksiä. Media, alkaa hyvä. Kysymys, mitä ensimmäisellä erätauolla tapahtui? No me käytiin vaan No, se määrättyjä pelillisiä asioita selkeännyttettiin ja sitten kun me päästiin pois sieltä omalta alueelta nopeammin, saatiin se paineistus, tepsi päätyy ja sitä kautta niin muutama pitkä hyökkäys ja, ja muutama hieno maali. Ja vieläkö? Onko kerällä sementoinut paikkansa ketjussa? Kyllähän ehdottomasti, mikä se ketjus lopullisesti tulee olemaan, sitä mä en osaa sanoa, mutta et, öö, kyllä aika, aika, vahvaa näyttöä on hänen kohdalta. Ja jos ei enempää kysymyksiä tule, niin kiitoksia Kiitos. Sien päävalmentajalle. Ja sitten jatketaan paikalla TPSn päävalmentaja Ari-Pekka Seliin. Kommentit ottelusta, ole hyvä. No niin, ei muuta kuin onnittelut ensinnäkin s Sille, Sille voitosta ja kollega Rokille myöskin. Eli tosi taisteleva Sät ansaitsi voittonsa tänään ja toki meidän alku oli vahva, vahva mutta ei, ei ymmärretty arvostaa 2-0 johtoasemaan riittävästi ja sitten tässä tuli meidän osalta sellaista pyhäpäiväpuuhastelua tästä pelistä ja, ja tota, silloin, silloin ei voi hyvää lopputulosta tulla. tulla ja tota, toki tässä nyt taas oppimisen paikka, että tämä ei nyt kyllä meitä ketään tyydytä vahvasti koitit kuitenkin reagoida siinä toisen erän aikana, siinä aika lisää maalivahdin vaihtoa, minkälaista viestiä pyrit antamaan siinä joukkueelle esimerkiksi lisän aikana? No se, että vedettäisiin taas napit ihan ylös asti kiinni ja ruvetaan hommi, koska S teki sitä ja, ja, tuli rinnalla ja meni ohi. Sitten kysymyksiä media. Selvä, kiitoksia TPSlle ja hyvää kotimatkaa. Joo, kiitos.